Muito. Vitun paska kamera. Saattu sen rappunen tää. Löysikö se Jonttu sitä ollenkaan sitä parempaa puhelinta? No niin, nyt lähti. Mihin nää vitusta? Se oli siinä. Ei ollut. Jonttukaan huutaa niille, että mitä vittua. Se joku Jonttu on aurattu sitten siihen asti. Häh? Se joku siihen asti aurattu, loput on käveltyä vaan. Oliko siinä kivaa? Ei! Vähän myöhässä. Mä kyllä huusin. Hyvä, otta aikaisin. Pään vierestä. Saako lisää? Joo! Nyt lähtee keisari. Käsänä taivaalle, se on hienoa. Se lamppu on Olisiko se ollut siinä? Ei! Meni keisari jo. Nyt menee. Minä pahtaa! Se on toi vielä. Oo. Nyt sano kato. Kaljaa ne vaan noukki. Kekko. Nyt pihalle. Mikä meillä kiehuu siellä? Kaikki. Kahta. Hyvää uutta vuotta, Ähtäri! Hyvää!